Voisin kertoa, että miten mä sain nämä opiskelijat tekemään tämän. Sä kiristit meitä. Sanoin, että saatte itse valita, onko tämä kiristystä, lahjontaa vai uhkailua. Mutta että saatte yhden etätehtävän anteeksi, jos teette ohjelmaa. Sillä tavalla. Siinä on aika pedagoginen lähtökohta. Hiljaa hiilitään me salvauksen yössä, on kaikki maikat ihmeessään, kun kokit raataa työssä. Kun käsky käy, niin paistetaan me mitä kanu vaatikaan. Hei pidä kouraan, sukat eteen, ketterä kokia kylmätkö. Ja kun me käymme leipomoon, niin meitä ohjaa Raili. Nyt leipää teette kaakut niin ja pullapitkon jonkin. Nopiparka kun silkaman voi joskus maistaa oppilas. Ja muuten me hiukakin hiukemmin ketää kokia kylmäkö. Päivän päätteeksi maistellaan ne palat tuotoksista. On toiset tehneet täysjyväksi, se on niin terveellistä. Nyt pakataan ja punnitaan, mut kärähtäneet roskin vaan. Sinuat, puunavat, piskavat, kultuvat, ketää kokia kylmäkö. Ja sitten meillä olisi muutama runo opettajista. ATK-ryhmä kiittää ja myöhemmin taitoja niittää. Siitä piti huolen opettaja Hanna, eikä stressin tulla anna. Ei häntä haitannut erottuuko akanoista jyvä, aineneuvot oli hyvä. Kärsivällisyyttä sinulla riittää, siitä tämä ryhmä kiittää. Kiitokset saa myös Airi, on kopinoissa hyvä staili. Myös valloittava smiley, tulee opintoihin hyvät railit. Muistamme myös Ritvaa, tuskin tulee tarjoulussa kittaa. Muistakaa sormukset pois laittaa, kun Tanjan keittiöpäivä koittaa. Tanjalla on kuuluva ääni, sen kuulee koko lääni. Raunon kanssa tulemme vielä oppimaan, mitä tuoneen opit nää, se nähtäväksi jää. Railin kanssa leivomme ja hyvät taikinat kaulimme. Raili on reilu opettaja, pieni tauko on helpottava. Aina meillä oma ope Taru. Tästä alkoi oppimisen loru. Voi Taru meille paljon opettaa ja omat kokin paineet lopettaa. On meillä oppimisen halu, mutta muistathan Taru, kun kaikki rennosti otamme, hyvin opinnot suoritamme. Muistamme Tarun opit ja monet hauskat knopit. Luulet, että syöt hyvää härkää, lautasellasi on kuitenkin vanhaa lehmää. Jos lihan tavoittelussa laistit, pitää muistaa Tarun paistit. Voi miten helppoa matikka olla voi, sen meille Henna esille toi. Reseptit helppo hinta on, Hennalla koski verran. Jos muissa asioissa tarvit apua, on Mervin pakeille helppo saapua. Jokainen omalla tavallaan ottaa tämän koulun, mutta viettänemme lämmöllä tämän joulun. Ilo oli keksiä nämä jutut meillä, toivottavasti oli hauskaa myös teillä. Kiitos.